37 Jari Leppinen, VV 1302 ja näin lähdetään liikkeelle siellä toisessa viimeisessä rivissä tietenkin. Jukka Kytönen ja Markus Sauninen näyttävät tässä D-finaalissa tähän C-finaaliin. Ja Savolainen itse asiassa jää tänne lähestymisalueelle. Nyt oranssivärinen kupla kyllä pyöri sitten ihan oikeasti. Kukaks tuo oli? Se punainen kupla oli Jari Leppinen. Joo, Jani on sieltä Pohjanmaalta. Ja siinä sitten Kytölän Jukka-Pekan Starlet vähän niin kuin samassa kasassa. Ja Kytölähän nousi edellisestä finaalista, mutta keskeyttääkö vai lähteekö jatkamaan? Lähtee jatkamaan. Kyllä se näköjään tonne meinaa painaa. Tietysti pisteistähän tässä ajetaan, että turha se juttua kesken jättää. Joka tapauksessa Jarno Kukkola painaa kärjessä tuolla 1500 S-Volkkarilla ja ihan kontissa kiinni Mika Kauhanen Pösön 306 S16. Ja sitten seuraavana täältä tulee Mikko Malinen ja Mikolla on tommonen keskimoottorinen Toyota MR2 punainen väriltään ja erivärisiä vanteita vähän niin kuin joka suuntaan tommonen Tikkurilan värikartta tyyppinen ratkaisu.